valmistautuu Musti Preeti. Helmiä ruvetaan olemaan näissä kakkosluokon kärkipään koirissa. Ja ruvetaan siirtymään kohta kolmosluokkalaisiin. Kyllä välillä kun itsellekin akillivirradalla sähällä ja häslällä ja koiran kanssa saattaa tulla muutamakin virheitä. Joskus se 30 helposta, niin monesti miettii, mitä kisatkin tekee akillivirradalla, kun ei kaikki koirat kanssa sitä haluaa. Onko sä akillivirradalla? No, sielläkin. Radalta ulos käyvä kattava kuvaaja ja linssivuoroja. Takaisin parasvaloihin. Ei kyllä rataa tekemään. Joo, tosiaan välillä kun joutuu akillivirradalla valssailemaan enemmän kuin naisten kanssa konssaan. Onneksi Pimu nyt on semmonen hyvin nöyrä vietävä. Vähän kun näyttää vartalolla minnekä lähetään, niin se lähtee kuvioihin heti mukaan. Kato vaan suhpokia. Joo. Hyvin vaan Eilu lapsutellään. Vielä viimeinen takakierto tuossa etupäin menossa. Se on semmonen Saneten Sinatra, triple bingo. Näin. Olen siinä vähän 5-6